Joo, mä näen tossa. Tulee kohta ylös, niin mä pääsen ampumaan sitä selkään. Nyt se on kyykyssä siinä. Osuttu. Joka puolella. Kuoli. Siellä ikkunassa valkoinen talo. Osuttu. En tiedä kuoliko. Missä kohtaa se on? Vasemmalla talossa. Vasemmalla valkoisessa talossa on äijä. Kuoli. Hyvä. Fine. Sain yhden. Sieltä ovel. Talon alla äijä. Kuoli. Mulla on 2 kutia leepelissä. Joku juoksee vielä tässä alhaalla. Joo, täällä. Joo, mä näen sen. Tulee reva. Kuoli. 1 kuti.